No niin, meillä on tiistaipäivän asiointikierros päässyt niin pitkälle, että ollaan Suurilassa ja Mäenpään Turkan kanssa katsellaan tätä moninaista valikoimaa, mitä teillä on erinäköisiä tulisioja, takkoja, puuliesiä täällä näyttelyhuoneessa. Miten sä luulet, kuinka moni Tarvasiolla on tietoinen, että teillä on näin mahtavat paikat esitellä näitä luonnossa ja näyttää? Kuinka yleisesti tiedetään Tarvasioilla, mitä Tarvasioilla on esillä ja tarjolla? Kyllä mä uskoisin, että aika iso osa kuitenkin tarvasjokelaiset tietää, ja varsinkin tänne. Ja puskaradio on semmoinen, mikä sitten kun rakennetaan, niin naapureilta naapureille. Mutta tietenkin varmaan osa on kuin ei tiedä. Näinpä. Varsinkin uusista asukkaista. Tämä oikeastaan mun mielessä oli, kun me oltiin tänä aamuna niin juttelemassa yhden uuden tarvasjokelaisen kanssa ja hänellä on asunto ja hän rakentaa siihen viereen ja mä uskoisin, että hän ei ainakaan vielä tiedä. Ja mä uskoisin, että tämä meidän elinkeinojen kehittämishanke, nämä videot, nämä nettiklipsit auttavat siinä. Kyllä. Mutta miten sitten yleisesti, monta kertaa on puhuttu, että Tarvasiolla on ollut sitä yhteishenkeä ja näitä teidän tiilejä on semmoisen monumentin seinässä, mitä kutsutaan Tarvashovissa. Ja se on oikein muistuttaa siitä, minkälaista on ollut Tarvasioiden yhteishenki. Nykyään kun maailman meno on eri, muutetaan, tullaan takaisin. Mitä sä tämmöisenä perussyntyperäisenä tarvasjokelaisena sanot, että voitaisiin tehdä, että tämä tämmöinen yhteishenki niin kuin viriäisi sille tasolle, millä se joskus on ollut? Kai se aika pitkälle on kiinni paikkakunnan yhdistyksistä ja ihmisistä, ketä mitäkin haluaa ja aktiivisuudesta kiinni. Eli siinä mielessä, niin kun me ollaan tässä elinkeinojen kehittämishankkeessa ulottaneet tämä toimintamme yhdistyksiinkin, pyrkien luomaan sellainen kunta, missä on sitten tarpeeksi sitä pohjaa riittävälle määrälle asiakkaita ja kuluttajia, niin me ei oltu ihan hakoteilla. Ei. No niin, hyvä. Tämä oli kannustava sana. Kiitokset.